Moikka kaikki katselijat! Minä olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 16. LEGO Indiana Jones 2 läpipelujaksoa. Viime kerralla me aloiteltiin täällä, mikäs tämä nyt on, viimeisen ristiretken pelaaminen ja me päästiinkin sitten jo 2 ensimmäistä tasoa lävitte. Nyt me päästään hei hommaamaan tää. Tässä Indiana Jonesin viimeinen ristiretki-elokuvassa on tämmönen klassikko kohtaus, jossa tää Jones ja sen isä pakenee justiinsa täältä linnasta tämmöisellä sivuvaunumoottoripyörällä, niin me saadaan tälläkin pelata tässä pelissä. Ainoa vaan, että tää pakomatka jää hyvin lyhyeksi ja tyyliseksi. Me painellaan yhdestä portista läpi ja lähdetään sitten pidemmittä puheita katselemaan, mitä seuraavassa tasossa tapahtuu. Tällä kertaa teidän pitäisi nähdä toi mun naama pikkasen tarkempana. Mulla on tuo automaattitarkennus päällä. Viimeksi sen kanssa oli hieman häikkää, niin en sitä saanut valitettavasti käyttöön, mutta joo, täällä tuota Jonesisen isä on saksalaisten juhlissa. Käytän termiä juhlat, vaikka tässä taisi olla vähän muu tapahtuma. Jonesisen isä on tällä tämmöisessä saksalaisten tapahtumassa, jossa ne polttaa kirjoja sun muuta vastaavaa ja räjäyttelee paikkoja. Okei, ei ne räjäyttele paikkoja, mutta joo. Tämä sijoittuu tosiaan aikaan ennen toista maailman sotaa, niin Saksa on sitten sen mukainen. Vältän käyttämästä niitä virallisia termejä, koska YouTube ei tykkää, mikäli alkaisin puhumaan historiallisista tai tästä toisen maailmansodan aikaisesta Saksasta. Se on kyllä siis varsinaisesti typerä, että vaikka niinku puhuisi tästä toisen maailmansodan aikaisen Saksan johtajasta, kaikki varmaan tiedät, kenestä puhutaan, mutta vältän hänen nimensä mainitsemista, että se ei tosiaan minun videoita rupea sitten estämään, mutta että se vaikka siitä niinku puhuisi just, että mitä tapahtuu elokuvassa, niin YouTube saattaa silti olla vaan silleen, hei, ylistät pahaa asiaa, niin epäs estämme sinun videon, koska emme katso sitä loppuun asti. Se on hitusen verran ikävää, mutta no, toisaalta ymmärränkin sen YouTuben kannalta, että onhan se parempi, että ne on liian varovaisia sen kanssa, kuin että päästäisivät sitten jotain epämiellyttävää sisältöä lävitte. Mutta joo, eipä siitä sen enempää. Meikäläisellä oli, tai siis tänään on, aloitetaan siitä, mikä viikonpäivä tänään on. Tänään on nyt siis ensiksikin tiistai, kun mä kuvaan tätä, ja siis ei herra Jeesus, mikä päivä mulla niinku oikeasti oli, ei mennyt yhtään nappiin tämä. Tai siis tää päivä itsessään ei ollut mitenkään paha, mutta siis nähkääs mä tosiaan on onnistunut hävittämään tai hajottamaan tietyllä tavalla minun puhelimeni. Se ei ole kovin kivaa. Elikkä siis tosiaan, meikäläinen tuossa joku päivä sitten liitti mun puhelimen Android 12 beta-ohjelmaan. Juu, ei siinä mitään ihan hauskaa, saan uusia ominaisuuksia. No sitten mä vaihoin siinä samaan syssyn mun salasana, koska tietoturva on tärkeä asia ja tykkään siitä, että mun puhelimelle ei pääsisi kuka tahansa kirjautumaan sisään, niin joo, vaihoin salasanan. Mä pääsin sillä, siis mä vaihoin sen toissapäivänä. Mä silloin toissapäivänä, kun mä mun salasanan vaihoin, niin mä pääsin kirjautumaan kolmesti ihan ongelmitta sillä samalla salasanalla sisään pystyyn asentamaan sovellukset ja kaikkea muuta vastaavaa. Mutta nyt sitten eilen, kun mä yritin sillä tismalleen samalla salasanalla, niin ei mennyt läpi. Puhelin vaan päätti, että nope, tämä ei toimi. Ja mä oon siis aivan 110% varma siitä, että se salasana on sama, koska mä oon kirjoittanut sen 3 eri paikkaan, ja se oli kaikkialla kirjoitettuna samalla tavalla, ja mä oon tosiaan kirjoittanut sillä hiivatin samalla salasanalla jo edellisenä päivänä sisään, niin mä en siis niinku ymmärrä. Joten hyvin, hyvin raivostuttavaa. Ja mä sitten ajattelin, että hei, nollataan puhelin tehdasasetuksiin Androidin recovery-tilan kautta, se on auttanut aina ennen. No mä sitten palautin mun Androidin tehdasasetuksiin, ja nyt on sitten semmonen homma, että kun mulla pitää siis tehdä tuo käyttöjärjestelmän uudelleen asennus puhelimeen, niin sepä ei menekään eteenpäin, koska se saakelin puhelin on jumissa yhdessä kohtaan, ja mä en pysty tekemään sille asialle yhtään mitään. Oon yrittänyt manuaalisesti uudelleen asentaa Androidia niin kuin levykuvakkeen kautta, jonka latasin Googlen sivuilta, ei toimi. Mä voisin myös yrittää ajaa mun puhelimelle semmosen factory image, joka niinku, se on periaatteessa se niinku, kun Googlen tehtaalta tulee puhelin myyntiin, niin se on se Androidin versio, joka siinä on. Yritin asentaa sitä sinne, mutta mullapa on tietenkin OEMI, eli yksi puhelimen käyttöjärjestelmän osa lukittuna. Ja jotta mä saisin se auki, mun pitäisi päästä sisään sinne puhelimelle, ja mä en sen OEMin lukituksen takia pysty ajamaan sitä hiton päivitystä sisään mun puhelimelle. Mikä sitten meinaa, että mulla on puhelin, joka kyllä lähtee käyntiin, se on siis tässä, se on nyt laturin päässä kiinni ja siitä on virrat poikki, mutta että se kuitenkin siis puhelin lähtee käyntiin, mutta mä en pysty tekemään sillä mitään, kun mä en pääse sinne enää sisälle. Ymmärtääkseni ainoa vaihtoehto olisi, että mä lähetän ton helevatan puhelimen Amerikkaan Googlelle, jossa ne sitten itse asentaisi se uudestaan, mutta en rupea tekemään. Siis tuon takia mulla on ollut kyllä tämä ja eilinen päivä aivan pilalla.
koska se tosiaan jo eilen kävi se puhelin, niin ei siis ärsyttää aivan suunnattomasti. Toi puhelin maksoi kuitenkin 400 ja maksoin sen tosiaan täysin itse, että 400 euroa alas vessanpöytästä, kun ei pysty asialle mitään tekemään. Jippiduu, sanon minä. Korjaan ongelman sillä tavalla, että mä käyn ostamassa tyli huomenna. Ostan siis halavimman mahdollisen Samsungin puhelimen, joka vaan niinku markkinoilta löytyy, ja elän loppuelämän sillä siis. Kyllä niinku tietotekniikka meni tässä ihan täysin motivaatio, siis aivan niinku hyi olkoon. Oikeasti ei saisi käydä tämmösiä. Mutta joo, ehkä lopetetaan negailu sikseen ja otetaan jotain positiivisempaa, koska kommentteja oli tullut ihan hirvittävän paljon, niin siellä on tosi hyviä kommentteja taas tullut. Mä itse varmaan hoitelen tästä muutaman noita vihollisia ja kerätään kaikki ylimääräinen. Ai mä pystyn kuolemaan tuohon, hyvänä aika, mä edes tiennyt. Mutta niin, kerätään tuota kaikki ylimääräinen raha talteen ja yritetään sitten sen jälkeen ottaa noita kommentteja. Tällä kertaa tosiaan en saa puhelimelta lueskella niitä, vaan tuota täytyy lueskella tuosta tietokoneelta, joka mulla on tuossa vieressä. Mulla on siis mun lukioläppäri, jolle mä vaan ajattelin, että hei, lueskellaanpa tällä kommentteja. Ja täällähän on populaa. En muistanutkaan, että täällä oli ihan näin paljon, ja ei vielä käytetä tuota Batsukaa tai mikä ikinä tuo Inko vai mikä tuon aseen varsinainen nimi olikaan. Tai onkaan, mä en ole niin asetekniikko, että ymmärtäisin näitä, mutta joo hei. Laitetaanpa peli taas pikkasen pauselle, ja sitten lueskellaan kommentteja. Mulla tosiaan on täällä tällainen hieno Lenovon läppäri. Todella nätti, joo. Kannattaa varmaan nostella se siihen kameraan, niin menee kaikki defokussiin, mutta joo. Jupepo oli kommentoinut ekaksi, että ootan tosi innolla niitä backtrackkäystriimejä, joissa mennään tää peli 100% läpi. Tuun olemaan todellakin niissä mukana. Ootan myös paljon sitä, että pääsen maistamaan kohta uutta aakkoskarkkimakua. No se on hyvä, aakkoskarkit on mainioita. Mestari Spitta sanoi, että loistava video, kiitoksia. OG-tyyppi laittoi, että minkä ikäisenä sait ensimmäisen kerran katsoa Indiana Jonesia, ja OG-tyyppi oli vielä kommentoinut, että hän itse sai katsoa 9-vuotiaana. En kyllä muista. En mä nyt siis mitenkään kauhean vanha ole ollut. Ensimmäinen Indiana Jones-elokuva, jonka mä oon nähnyt, taitaa olla tuo kadonneen, ei ole kadonneen aarteen metsästä, vaan se on Kristallikallon valtakunta, mä väittäisin. Se on joko kadonneen aarteen metsästä tai Kristallikallon valtakunta, jommankumman niistä on kattonut ekana. Ja jos se on ollut se Kristallikallon valtakunta, niin se on tullut 2009, eli eka tai toka luokkalainen sitä luokkaa. En oo yhtään varmasti vielä, kun mä viime jaksossa mietin, että missä päin Saksaa tässä leffassa seikkaillaan, niin ainakin jossain, kun he ollaan Berliinissä. Nyt voisin hyvin kuvitella, että ollaan Berliinissä. Ja sitten se risti, jota tavoiteltiin viime jaksossa, niin se on nimeltään Coronadon risti. Kiitoksia Gamerboylle. Ja sitten tuota Gamerboylle laittanutkin vielä kysymyksenä, että sitten kun pelaat tämän pelin striimissä 100%, niin jääkö ne striimit tubeen vai ei? Ja kaikki meikäläisen striimit, joita tein, niin jäävät tubeen, joten ne löytyy sitten sieltä. Ja Synix oli laittanut, että heti kun avaa YouTuben, niin Lare on tehnyt uuden videon, kiitoksia siitä. Ja mullakin alkaa kesäloma 5.6. oli Synix vielä lisännyt sinne. Mä oon nukkunut viime yönä tyyliin jonkun 2 tuntia. Sen puhelimen takia, koska mä yritin säätää sitä kuntoon, niin olen aivan jumalattoman väsynyt, mutta antaa olla. Anonymous oli kysynyt, että onko pitkä matikka suositeltavaa, voitko avata videolla sitä? Ja sitten Anonymous oli vielä laittanut, että haluaisin kuulla myös äidinkielen opiskelusta lukiossa. Tuohon tuli vielä kommentteja, oli tullut lisää, otetaan niitä myöhemmin, mutta nyt otetaan tuo kysymys. Elikkä siis joo. Lukion pitkä matikka. Mun täytyy nyt sitten heti ekaksi sanoa, että mähän siis itse opiskelen tällä hetkellä lyhyttä matikkaa. Mä oon kuitenkin 2 kurssia lukenut pitkää matikkaa. Mulla oli pitkän matikan 2. ja 3. kurssi, eli se lausekkeet ja yhtälöt ja geometrian kurssi mulla oli pitkän matikan kurssina. Joten mulla on jotain sanottavaa siitä, mutta kuitenkaan en oo ehkä ihan paras ihminen puhumaan matematiikan tai pitkän matematiikan opiskelusta lukiossa, mutta koetetaan nyt kuitenkin, kun sitä oli kysytty. Mä yritän kans löytää itteni paremmin tuohon Facecamiin, se on joka ikisen jakson ikuinen riesa. Mutta joo, tosiaan pitkä matikka, se, että kannattaako ottaa sen yhteisen matikan kurssin jälkeen, koska se niin, selitetäänpä tääkin taas ihan alusta. Siis lukion matikkahan toimii sillä tavalla, että kaikilla alkaa semmosella yhteisellä matikan kurssilla, jossa opiskellaan ihan niitä perusmatikan asioita. Siellä opiskellaan niinku kaikki muu tämmönen tosi siis perusmatikka. Se on siis MAB tai MAI 1 kurssi. Mä en ihan tiedä, millä nimellä se virallisesti menee. No mutta kuitenkin, sen matikka 1 kurssin jälkeen jokaisen pitää sitten valita itse, että lukeeko seuraavat kurssit pitkää vai lyhyttä matikkaa. Ja tosiaan, onhan niillä eroa, että siis pitkä matikka on tosi teoreettista matematiikkaa. Että siellä ei ole sanallisia tehtäviä sitten juurikaan, mutta se on vaan niinku, se on matematiikan teoriaa. Että esimerkiksi
hyvä esimerkki lyhyen ja pitkän matikan laskujen kanssa, niin jos esimerkiksi tuota lyhyessä matikassa käytetään sellaista geometrian kurssilla opiskeltavaa asiaa kuin sinilause, niin sitä käytetään jonkun tuota sitä käytetään jonkun kolmion muotoisen vaikka huoneen tilavuuden laskemiseen. Lyhyen ja sitten pitkän matikan kurssin tai pitkän matikan geometrian kurssilla sitä puolesta opiskellaan teoreettisesti, että mikä se sini oikein on ja miten se toimii. Että siis pitkä matikka on tosi teoreettista ja kyllä se on vaikeampaa kuin lyhyt matikka. Mä itse antaisin vinkiksi, että jos siis yläasteella ja sillä matikka yksi kurssilla nyt on semmoinen fiilis, että ei osaa niinku kirjaimellisesti yhtään mitään, että vaikka ei yhtään ymmärrä mikä on yhtälö ja joku prosenttilaskut vaikuttaa ihan täysin hebrealta ja ei vaan niinku, ei yksinkertaisesti pysy perässä, niin silloin sanoisin tuota, että kyllä kannattaa ottaa lyhyt matikka. Mut sitten jos taas on niinku silleen, että matematiikka esimerkiksi kiinnostaa tai on valmis tekemään töitä sen eteen, että sitä oppii, koska siis pitkässä matikassa on semmonen homma, että jotta sitä oppiainetta pystyy, tai siis jotta sä voit oppia, ymmärtää ja pärjätä pitkässä matikassa, niin sun täytyy tehdä töitä. Meille ainakin opettajat on suositellut silloin, kun luin sitä pitkää matikkaa, niin mulle ainakin siis ihan suoraan sanottiin, että jos on vähäkään vaikeaa, niin 2 tuntia päivässä, kun lasket matikkaa, niin varmasti menee jo paremmaksi. Ja siis tämmönen, niin kuin, että puhutaan ihan usein siitä, että tunteja päivässä kannattaisi opiskella sitä matematiikkaa, vaikka olisikin hyvä, jos siis pitkää matikkaa lukee. Niin siis jos on tosiaan valmis tekemään töitä ja haluaa opiskella matematiikkaa teoreettisemmin, niin sitten kyllä kannattaa ottaa pitkä matikka. Koska siis se on ihan totta, että sitten kun lukion jälkeen lähtee lukion jälkeen sitten kun lähtee opiskelemaan minne tahansa yliopistoon tai minne ikinä lähteekään, niin silloin se sillä, että sä oot kirjoittanut pitkän matikan, niin sillä saa ihan hirveän paljon pisteitä. Ja siis varsinkin, jos on kirjoittanut sen pitkän matikan hyvin, että kun siis yliopistoonhan haetaan niin kuin voit hakea siis todistuksella, niin jos sä oot esimerkiksi kirjoittanut pitkästä matematiikasta L, niin silloin on lähes varmaa, että sä pääset sinne mihin sä haluat, koska pitkästä matikasta saa niin hirveän paljon pisteitä sinne yliopistoon. Mutta joo, ja sitten jos taas on semmoinen tilanne, että matikka ei niin hyvin suju, niin kyllä kannattaa ottaa lyhyt mieluummin. Ja eihän matikkaa ole periaatteessa pakko lukea ollenkaan, tai siis matikkaa on tietty määrä pakollisia kursseja, mutta sen jälkeen ei ole mikään pakko lukea enempää matikkaa, jos ei halua. Ja joo, nyt taas siis tää peli pomppi niin paljon tarinallisesti eteenpäin, että en taida ruveta edes selittämään. Ja joo, ehkä siinä oli semmoinen tosi pikatiivistys siitä, että millaista on matematiikan opiskelu lukiossa. En tuon tarkemmin osaa sanoa, ja saattaa olla vähän epäselvää, mutta sitten tuo äidinkielen opiskelu lukiossa onkin semmoista, että siitä mä pystyn sanomaan enemmän, koska siihen olen panostanut, ja äikä on mun mielestä tosi kiva. Niin äidinkielen opiskelu lukiossa on siis ensiksikin niinku, tai siis okei, okay. Mistähän mä lähtisin edes liikkeelle, siinä on niin paljon asiaa. No siis perusidea lukion äidinkielessä on, että siellä opiskellaan erilaisia tekstejä ja opetellaan ymmärtämään vähän syvemmin niitä. Tehdään esimerkiksi tosi paljon analyysejä. Lukion äikän tehtävä voi olla esimerkiksi semmoinen, että sä luet jonkun runon ja sit sä kirjoitat runoanalyysin. Runoanalyysissä sulla voi olla joku kysymys esimerkiksi vaikka, että millaista naiskuvaa tässä runossa luodaan. Sun pitää lukea se runo ja sit sun pitää kirjoittaa siitä. Sitten toisen tyyppisiä tehtäviä on taas niin sanotut kirjoitustaidon tehtävät. Niissä sulle annetaan joku iso aihe. Voi olla esimerkiksi semmoinen aihe vaikka, mikä elämässä on tärkeää. Sitten sulla on annettu tosi monta erilaista tekstiaineistoa. Voi olla esimerkiksi runoja, novelleja, ei yleensä romaaneja, mutta romaanikatkelmia, jotain videoklippejä. Sitten sun täytyy itse muodostaa joku, tehdä joku rajaus, esimerkiksi jos kysymyksenä on, että mikä elämässä on tärkeää, niin sä voisit rajata tekstiä esimerkiksi, mitenhän tuota nyt voisi rajata, siinä on ihan hirveän laaja asia, mutta vaikka esimerkiksi, että mikä sinulle on ollut elämässä tärkeää tällä tavalla, ja sitten sun pitää niitä sun omia väitteitä perustella sen aineiston avulla. Eli lukion äidinkielessä siis luetaan ja kirjoitetaan, ja yleensä vielä kirjoitetaan sen lukemansa pohjalta. Äikä on siis todella, todella mukavaa ja mielenkiintoista, mä oon ainakin tykännyt, että jos yläasteella oli paljon semmoista, että opettelepa ulkoa tästä Suomen kaikki nominien sijaan muodot esimerkiksi, opettelen nämä nominatiivi, genetiivi, intensiivi, translatiivi, partitiivi nämä, niin siis tommosia ei ole lukiossa, että lukiossa sun pitää vaan osata kirjoittaa oikein, niin se riittää, mutta että ei sulta tulla kysymään, että mikä on esimerkiksi panssarivaunu moni, kun genetiivissä ei tarvitse osata sanoa panssarivaunujen, vaan sun pitää osata kirjoittaa ja lukea. Sellaista on lukion äidinkieli. Ja sitten siihen toki sisältyy myös
valinnaisia kursseja, että meillä esimerkiksi on puheviestintäkurssi, eli siis semmoinen ihan peruskurssi, jossa opetellaan erilaisten puheiden pitämistä, opetellaan vähän puhumaan. Mä muuten emme tässä jaksossa enää tuonne seuraavaan tasoon, niin mä juoksetelen siksi tässä ympäriin, jos olette ihmetelleet. Mutta joo, ja siis niitä soveltavia aikakursseja on tosi paljon erilaisia. Otetaan kuitenkin nämä kommentit vielä tässä välissä loppuun. Tonti oli kysynyt, että olisiko jotain vinkkejä yläasteelle siirtymisessä, kun stressaa tosi paljon. Niin tuo on todella ikävä asia, jos yläasteelle siirtyminen stressaa. Mutta itse ajattelisin sitä positiivisen kautta, että sulle kuitenkin tulee niin paljon enemmän vapauksia sitten taas yläasteella. Ja se opiskelu on sitten taas kuitenkin hitusen verran erilaista ja päästä tutustumaan uusiin ihmisiin. Se on oikein kivaa. Apua, hyvänen aika. Pahoittelut, mulla hieman meinaa röyhtäyttää. Sitten Ekku Karkki oli laittanut, että mä oon myös allerginen siitepölylle ja on koko ajan aivan tukossa ja silmiä kutittaa. Joo, se on ikävä, mä taisinkin puhua siitä. Ja sitten Tuukka laittoi, että itellä on se etu, että ei ole mitään allergioita ainakaan tietääkseni. Ja sitten Tuukka oli myös laittanut, että oma lemppari on myös toi viimeinen ristiretki, ja täällä oli kans tarkennettu, että alussa puhuit koronaadon rististä. Mä olin vissiin pitänyt kirjoittaa näytölle lukemaan, että mikä se on, mutta arvokkaapa muistinko enää? No en muistanut. Se on aina tyypillistä. Ja sitten Patrick Löfgren oli vielä laittanut viimeisenä kommenttina, että mikä on sun lemppari elokuvasarja, joku muu kuin Indiana Jones ja lemppari Disney-elokuva. Niin no, jos pitää sitten vastata joku toinen lempparielokuvasarja, niin vastataan tähän Taru Sormusten Herrasta. On saattanut se aiemminkin jo sanoa. Ja lemppari Disney-elokuva. Se on kyllä paha, koska niitä on niin paljon. Ehkä mä vastaan Leijona kuningas. Se on loistava elokuva. Mutta joo, hei, tässä välissä saatiin yksi taso eteenpäin tätä peliä, niin voitaisiin lopetella tämä jakso tähän. Seuraava jakso ilmestyy, mikäli katsotte heti julkaisuaikoihin, niin varmasti tässä piakkoin tämän maratonin johdosta. Mutta joo, hei, ei mulla enää muuta. Kiitos kovasti kaikille, että kattelitte tämän jakson Lego Indiana Jones 2 läpipeluuta. Jos piditte, niin muistakaa jättää videolle tykkäys. Laittakaa kommentteihin kaikkea kivaa, pistäkää kanava tilaukseen, jos tykkäätte mun kanavan sisällöstä, ja jos luulette, että joku teidän kaverinnekin saattaisi olla kiinnostunut tästä, niin pistäkää kanavan jakoon. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta, tulevaisuuteen saakka, minä olin Lauri, me nähdään silloin, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!